Niin, Koski nousi jalkalla. Lähtö se riippuu paljon monestakin asiasta ja joka itselle sopiikin tärkeää, jos ei ole päästä sinne jälkeen sulkemaan rataa ja siitä hyötyy Iltasen vika. Hän ottaa kakkospaikan ilman ylikohtainen Iltanen pikkuinen erittäin kuittivan ammatikainen roolin kakkoseksi Iltanen kolmantena. Kirsilä nelospaikalta ja sitten tulee kolmen kopparoikka. Ja se on perällä, joka vetää Turpeinen pyörähtää ja näin Koskihan on kutospaikalla. Turpeisen Jukalle näyttää nyt sijoitus 7 olevan hyvin vahva tässä vaiheessa, kun lähdetään toiselle kierrolle yksi kappale Paatoja. Eli näin perällä lähtee 600 päivänä edellyttäneessä kierroksella ohitetaan tässä vaiheessa Turpeinen. Eli kun ohitetaan sen jälkeen peliselvää kärkipaikalla on Mattila. Tasan tarkkaan avoimet ovet, eli Turpeinen tänä päivänä on 7, Pasi perällä on 6. Ja näin sitten ollaan puolessa välissä, meillä on puolitoista kierrosta matkaa, tuli mulle Mattilan ykköspaikalla, kakkospaikalla on Jukka Turpeinen. Noin parikymmenen metrin kaupalla tulee sitten, Matikainen, sitten Turpeinenhan on toisessa päässä ja näin on sitten tulossa sieltä Iltasta. Iltasen takana on Kirsilä ja tuossa Iltanen Kirsilä on selkeä taistelupaikka. Ne ovat myöskin suljettu, ovat säpissä. Ja kun perällä kautta on ohitettu, sen jälkeen on vielä kenttä kerran auki. Mattila ykköspaikalla, kakkospaikalla on Matikainen. Pienellä suorannykellä Matikainen karistelee Iltasta ja edelleen Kirsilä hän pitää nelospaikalla. Nyt Kirsilä pääsee Iltasen, niin muun pääseekö vielä hyökkäämään tuossa ennen ruotulippua? Ei pääse.